Roihun ilmoittautuminen on auki jo muutaman viikon ja nyt haluaisin kertoa teille pari syytä, että miksi teidän pitäisi kaikkea lähteä mukaan ensi kesän siisteimpään partiotapahtumaan. Ensinnäkin Roihulle on tulossa yli 15 000 ihmistä ympäri Suomea ja sä saat sieltä takuulla paljon uusia kavereita. Ja näiden uusien kavereiden kanssa sut kerää ihan törkeästi uusia kokemuksia sen reilun viikon aikana. Roihulle on tervetulleet kaikki iästä riippumatta. Perheleiri tarjoaa ohjelmaa myös perheen pienimmille partiolaisille. Roihu tarjoaa myös pestejä kaikille yli 15-vuotiaille partiolaisille, niin markkinoinnista ohjelman järjestämiseen. Ja näistä pesteistä on takuu varmasti hyötyä myös tulevaisuudessa. Ensi kesän tullaan rakentamaan kaupunki keskelle metsää. Roihu tarjoaa palveluita kioskista kylpylään. Tulee olemaan ihan järjetöntä. Roihulla on myös hyvät yhteydet. Siellä on oma radiokanava, oma lehti ja wifi. Eli säkin voit somettaa siellä koko viikon. Roihu on ainutlaatuinen tapahtuma, mistä tullaan puhua vielä pitkään. Tätä sä et halua missata. Nähdään Roihulla. Niin nähdään Roihulla. Tulkaa messiin. Tulee olemaan siistiä. 2016 leirikuntoon. Mä oon liekeissä. Jopa Anni. Roi 2016. Chilli.